Oho! No niin. Tielläpä on sitten... Tiellä pitäisi olla sitten tämä... Päivää. Morjesta. Saapiko siellä kuvat? No, kyllä mun puolesta, kun ei täällä ole tällä hetkellä asiakkaita. Joo. Minä tulin Iisalmesta ja huomenna tosiaan tulen sinne kurssille. Ja... No niin, saatit päivä ennakkoon. Tervetuloa. Joo, ja Ollihan oot vetäjänä siellä. Joo, mä vedän kurssin. Tää tuli vähän yllätyksenä. Joo. Yllätyksenä, mutta sulla on vapaa päivä. Ja... Kyllä, kyllä. No niin. Mä nimittäin kattelin, kun joku pisti linkin, että Potun kanavalla on meidän tuotteita käytössä ja hei, on tehnyt kovaa duunia. Joo. Kovaa duunia, että... Siellä on kyllä vejety. Hieno. Itse on tullut rakenneltuakin, katon niin. No niin. Spintupeja, niin. Se on hieno homma. Tervetuloa. Ei, kiitos. Tässä on myymälä. No tää on meillä tehtaan myymälä, eli me yritetty täällä pitää kaikkea, mitä kalamies tarvii ja vähän paljon muutakin, joo, mitä se ei aina tarvii. Tämä puoli tässä niin on perhokalastajalle. Siellä on perhonsidonta värkkiä, siellä on koukut, langat, liimat, lakat, karvat, höyhenet, kaikkea, mitä ikinä voi mielessä käydä. Ja joo, tieltä löytyy kaikki. Sitten löytyy tämä vaatetuspuoli, takit, housut, kengät, systeemit. Sitten on perhovavat. Sitten on semmoinen määrä perhosiimoja, että ei muualle tarvi lähteä niiden takia. No onko sulla mitään suunnitelmaa? Mulla olisi tässä nyt iltapäivällä saattaa olla vapaata, niin lähetkö mukaan? Kyllä. Voidaan käydä kokeilemaan, en tiedä, vaikka merelle päästäisi. Tai kyllä. Ainakin tuolla jokirannassa voisi käydä kokeilemaan, että millain hauki puraisee spintupeen, tai sitten jos käydään merellä tänä iltana, niin käydään ahventa kokeilemaan. Ehdottomasti. Että jos kertaa olet Itä-Suomesta asti tänne pyörähtänyt, niin ei tänne turhaa tarvi lähteä. Niin. Katsotaan sitten. Se on merikarvialla hieno, kun saadaan vieraita. Mitä kalustoa sä sanoit, että sä jotakin tarvisit? Kyllä. Tarvisit, niin mä voin tuota sulle esitellä. Ja jos sitten tarkoitus ja hinta kohtaa, niin kyllä mä ne sulle myynkin. Kyllä. Mutta sitten näitä tuotteita tosiaan, niin kuin oot käynytkin, niin löytyy pienemmistä kalaliikkeistä, Motonetista, Honkkarista, Kärkkäiseltä. Siellä on niin kuin Halpahallissa on, monesta paikasta löytyy, mutta tässä tehtaan myymälästäkin sitten myymme, että voidaan käydä sulle läpi mitä tarvit. Joo, eli mullahan on tarkoituksena nyt, niin tosiaan aikaisemmin on katsojille puhunut, niin perhovehkeet. Joo. Sitten on pelastusliivit. Joo. Ja joku kalastuspuku. Meiltä löytyy. Katsojat on monesti valittanut sitä, kun mulla on aina se työtakki vielä, kun minä olen kalasana. No se. se on siitä kalastus kiva, että kala ei kato mitään. Niin eihän se kyllä kato. Ostin tosiaan tämmösen perhosetin. Sitten siihen tuli... Mitä se ne oli? Elikkä nämä on polyliidereitä, elikkä tämmösiä painokärkiä. Niitä voi pistää perhosiimaa ja tänne päähän tulee sitten metri normaali monofiilia, niin saadaan sitä perhoa painotettua. Joo. Se uppoo piparein. Semmoset oli ja tuolla on sitten niitä perhoja. Onko se Pauli? Siellä on tosiaan. Elikkä siinä on kirjolohelle kokeillaan keltaista ja valkoista tänään ja sitten pistetään vähän tuosta pientä putkiperhoa kirkkaampaa. Ja putkiperhoihin on lisää koukut ja nämä normiperhot on sidottu sitten koukun ympärille. Ja näissä on kaikissa vähän painoa. Täällä on painotus tehty tuollaisella pienellä kuulalla. Näissä on messinkiputki, että tuolla joessa on yllättävän hyvin vettä, niin päästään sitten alemmaksi. Ja katsotaan, mikä on päivän väri. Kyllä. Ja sitten oli tosiaan liivit tuli ja kunnon kalastusliivit ja kalastuskuvat. Ja semmosillapa sitä jatketaan täällä merikarvilla eteenpäin. Meillähän on eko hauki meillä. Merikarvia. No niin. Sieltä se tuli. Se on pää on avattu. Pää on avattu nyt.
Ja milläs muulla kuin spintupeilla. Veti! Ei pysy. Ei pysy. Ei. Hei. Voi röönä. Se oli jossain tuommoisa risuussa kiinni. Tuolla. Heti. Nyt on kiinni. No hyvä on kokoon. Pääs irti. Oli. Nyt oli ensimmäinen semmonen möllikkä. Otetaan tippuuko puhelin. On heti kunnon möllikkä. Kunnon möllikkä. Haavi sieltä rauhassa vain. Sieltä tuli Iisalmen miehelle komia möllikkä. Siinä otetaan semmonen virallinen haukipose. On se komia. Siinä on merikarvialaista haukea Iisalmen miehelle. Hieno homma, ei muuta kuin päästetään takaisin kasvamaan, että otetaan yksi kala ruuaksi, tuonne 1,5 kilon kala ruuaksi ja pari ahventa. Ja isot aina takaisin, niin ne on kiva sitten päästetään. Rinnehän se lähti. Hyvä voltti, onpa kiukkunen. Vähän on kiukkunen kova. Ja pottu on. Sieltähän se tuli tuossa. Suu pielessä oli. Joo, tulla. Annakko haavin? Tuos. Omia, noin. Sieltä se otti puskan keskeltä. Joo, virto on. Kyllä lähti kaveri vieressä. Nyt ottaa kiven. Joo niin. On tumma vesi. Sinne se lähti. Se alkaa käymään tuo homma sinne. Nyt se alkaa. Nyt on niinku kun korkki on auki. Niin nyt se. Siitä se lähti. Hieno homma, ei muuta kuin uutta putta. Voidaan tähän väliin ottaa se ruohikokalastusoppitunti. Ja lähdetään heitellä ja ei tämä niin vaikeeta oo. Vaikeeta oo kun Jotkut on sanonut. Se alkaa luonaamaan, että on minä nähnyt kalastajia, jotka on 5 vuotta yrittänyt perholla heittää ja ei ne sitä ole metriä rannasta saanut. Mm. Että kyllä sulla menee sinne, mihinkä perhon pitää. Elikkä ihan sinne poikki virtaan ja ihan hyvin sitä uittelet. Nyt katsotaan sitten, että ahti palkitseeko se kovaa yrittämisen, mutta heitto alkaa sujumaan. Tuossa niin. Heitellään spintupen artikkia ja minä näytän tässä nyt miten tämä laitetaan. Elikkä tuosta lähdetään vaan piästä pujottamaan siiman läpi ensin. Elikkä tuosta vaan pujotetaan läpi nui ja sitten se on tuossa nui läpi ja
sitten tänne laitetaan vaan koukku sitten ja palomar solomaan. Elikkä siima ensin kaksinkerroin ja tuosta läpi. Tähän tehdään ihan tommonen yksinkertainen solomu. Noin. Sitten pujotetaan tästä lenkistä tämä koukku läpi näin. Ja sitten tällä siimanpätkällä niin kiristetään se. Ja se on niin pitävä solomu kyllä, että se ei kyllä tule pettämään. Ja nyt siinä on valmiina. Siitä tosiaan kun kala iskee, niin tämä osa lähtee runko tästä liukkuu siimoa pitkin tuonne ja kala jääpi siihen koukkuun kiinni. Nyt lähdetään sitten koettelemaan, että mitä siltä tullut. Täällä on nyt lohi-ihmiset. On taas se uija isoimmat energiat pois. Onko kiukku? On. Kyllä pistää eri lailla vähän hanttia tuossa kuin muut kalat. On hyvän kokoinen. On upea kala. Jes! Siinä on potulle siitä ja... No niin, sinne se lähtee nyt. Kotiin. Parempi. On. On aallot on komia. Nyt on pottu iso. Isompi kala. Siinä on vapaa motkolla ja Jussi ammattimiehenä haavi. Vaihdetaanko me Jussi tuksaa tähän tänne näin kameran kanssa, niin katsotaan, tehdään tää sitten ihan rauhassa. Nyt on valtava kala. Rauhassa otetaan live-lähetyksessä ja nyt on metri. Vittu tää hakkaa sinä. Hyvä. Nyt on pulssi mullakin 2. Toi on iso. Vedät siihen varovasti. On hyvä. Siitä vedän varovasti. Ot. Ei mahdollista. Yes! Katsokaa mikä kala. Se on hyvä lähetys kaikille. Ja on meinaa iso. Hyvä pottu. Tässä on meinaa Suomen suurin live-lähetyskala. Lähtee iso haki. Sinne lähti. On se kaunis. Oho. Kaunis kala. Sinne lähti. Hyvät terveiset Anni.